Sehän se tänne tää perkele on. Janottaa, mentäisikö hakee yhdet oluet? Joo, mennään vaan. Oi vittu! Mitä paskaa? Ne rahat nyt siihen pussiin heti. Heti. Tässä satanaa sinä alhainen paskaryöstät meidän kantapaikkaa. Tänne hei! Tuots kavereit tänne? Maahan! Katos perkele! Hei, kauppias. Toiseen oluet. Joo, kiitos. Oluenne herra. Kato, Keke. Kauppias antoi meille alkoholittomat oluet. 0 vol lukee. Suojelurahat tuplaantu saman tien. Humala. Niin. Humala on siis kasvi. Estoaine. Humala on myrkyllinen kasvi, mitä vittu? Mut onko siinä natriumia yhtään? Natriumkloridia? Oota. Eiku siis, mitä se on?